Eero Elo, minkälaisia mietteitä Blues-ottelun jälkeen? No harmitta tietysti. Tiukka tappio, että siinä oli kyllä omat paikat ratkaista peliä ja vähän ehkä omi virheisiin tuli ne maalitkin, mitkä meille tehtiin. Et harmittaa kyllä, että oli kyllä omat paikat voittaa tätä peliä. Näkisitkö, että peli kuitenkin kulki hyvin tänään? No alku lähdettiin hyvin pelaamaan ja saatiin sitä omaa pelikäyntiä ja sitten toinen erä oli sitten vähän semmoista tahmeita, en tiedä mistä johtui, ja kolmas erä oli kuitenkin hyvä, että saatiin tasoihin peliin ja saatiin vielä ylivoimia sun muita, mutta ei vaan saatu sitä ratkaisua voittomaali tehtyä. Ja rankkarit sössittiin, että ei se meni näin tänään. Tänään julkaistiin jatkosopimusmallia 2+1. Mitkä asiat saivat jäämään Poriin? No mä oon päässyt henkilökohtaisesti uralla yhden askeleen eteenpäin, päässyt vähän niin kuin tuohon liigaa kunnolla sisään ja kehittänyt omia heikkouksia täällä, ja siihen on ollut kyllä hyvä apu, että valmennuspuolelta ja ihan fysiikkavalmennuspuolelta asti, että on ollut tyytyväinen ja ei ollut vaikea päätös, että jatketaan täällä. Mitä ne heikkoudet ovat, mitä olet erityisesti kehittänyt täällä Porissa? No kyllä se on tämä fysiikkapuoli, niin kuin näkyy, niin ei vielä kauhean körillä kuitenkaan ole. Ja toi luistelu ja tuommoinen aggressiivisuus, niin semmoinen niin kuin peli sisällä pysyminen koko ajan ja semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen. Maanantaina jatketaan kotona vastassa Tapparaan. Minkälaisia ajatuksia tästä loppiaisaaton pelistä? No, Tappara on saanut vähän oma peli kulkea. Tiedetään, että sielläkin on ollut vaikeaa. Että varmasti tulee kyllä aika vihainen Tappara-ryhmä sieltä meidän kimppuun. Että täytyy olla kyllä heti valmiina siihen. Kiitoksia haastattelusta, onnittelut jatkosopimuksesta ja tsemppiä maanantain Tappara-peliin, Eero Elo. Kiitos.